Viittaamaiseni, tunnon olkuoloma, tunnon omattomilla vierahilla tuu viittaamaisilla ta tuntomattomilla alta tuu vehin ilmasin tunnon Karjalan kansankirjailija Ortjo Stepanov, eli vienalaisittain Jouhkon Kalaskan Vasken olekseen Pekan Mihkalin Ortjo, syntyi Haikolan kylässä Vienankarjalassa huhtikuun 7. päivänä vuonna 1920. Kun tuvittaamaiseni pitää niillä, tuvittaamaisilla kaikeksi tuveeksi, ikäraskaaseksi tunnon olkuolla. Hän kuului runolaulajasukuun. Suomalainen runonkeräjä Axel August Borenius kirjoitti Stepanovin kotikylässä muistiin hänen isoisänsä isoisän Kalaskan Vasken runolaulantaa vuonna 1872. Ja hänen äitinsä isoäiti Moarie puolestaan kuului Lönnrotin laulattamaan Hirssolan sukuun. Ortjon oma isä Mihkalikin oli runolaulaja. Lukemaan Ortjo oppi alle kouluikäisenä mentyään äitinsä seurassa aikuisille tarkoitettuun lukutaidottomuuden poistamiskouluun. Äiti ei ehtinyt oppia ja jäi lukutaidottomaksi loppuelämäkseen. Ortjon koulunkäynti jatkui Uhtuan keskikoulussa, jossa hän sai suomen kielen ja kirjallisuuden opettajakseen Matti Pirhosen, monen Karjalan kirjailijan kasvattajan. Hän jatkoi koulutusta Petroskoin suomenkielisessä opettajaopistossa, josta valmistui vuonna 1938. Hänet lähetettiin opettajaksi Prääsän piirin Pyhäjärven kylään. Opetustyön keskeytti vuonna 1939 alkanut talvisota, jota Neuvostoliitossa nimitettiin Suomen sodaksi. Ortjo kutsuttiin armeijaan, ei sotaa käyvään, vaan Terijoen hallituksen kansanarmeijaan, joka varustettiin Helsingissä pidettävää voitonmarssia varten. Sitä ei koskaan tullut. Jatkosodassa, eli venäläisittäin suuressa isänmaallisessa sodassa, Ortjo oli aluksi Suomen rintamalla Korpiselän suunnalla, jossa haavoittui. Sairaalasta hän palasi takaisin sotatoimiin Kalininin ja Kurskin rintamille ja haavoittui uudelleen. Sodan jälkeen hän opiskeli Leningradissa kauppakorkeakoulussa. Karjalaan hän palasi vuonna 1948. Aluksi hän toimi Petroskoin kauppatoimiston apulaisjohtajana vajaan vuoden, kunnes hänet nimitettiin valtion valvontaministeriön ylitarkastajaksi. Sitä tehtävää hän hoiti 5 vuoden ajan. Sitten hänet lähetettiin kotiseuduilleen Kalevalan piiriin seuraamaan ja valvomaan Neuvostoliitossa julistettua kampanjaa, jonka mukaan maan piti 5 vuodessa saavuttaa USA:n etumatka maataloudessa. Soita kiihkeämmin kolhosien pelloniskuri, näytä kuinka iloitseepi koko maa. Kyliä kierrellessään Ortjo ryhtyi selvittelemään sodanaikaisia tapahtumia miehitetyissä kylissä ja sai KGB:n niskaansa. Kun hän ei lopettanut tutkimuksiaan, hänet erotettiin korkeasta virasta ja tilalle tarjottiin metsäyhtiön autovarikon yövahdin tehtävää. Ortjo kieltäytyi ja hänestä tuli Neuvostoliiton ainoa virallisesti työtön henkilö. Nyt aikaa riitti kirjallisiin töihin, jotka hän oli ehtinyt aloittaa jo Petroskoissa asuessaan entisen koulutoverinsa Jaakko Ruukojevin yllyttämänä. Kirjailijatyönsä Ortjo Stepanov aloitti lehtiin kirjoittamillaan kuvauksilla, mutta siirtyi pian lyhytproosan pariin. Materiaaleja hän keräsi kirjoittamalla muistiin isältään ja muilta kansanihmisiltä saamiaan tarinoita ja kertomuksia menneestä. Romanisarjan Kotikunnan tarina suunnittelun hän aloitti 1950-luvulla.
Jaakko Ruukojev muistelee tätä aikaa vuonna 1977 Punalippu-lehdessä seuraavasti. Parisenkymmentä vuotta sitten, jolloin Ortio asui vakituisesti Uhtualla, hänen työpöytänsä vieressä riippui suuri millimetripaperille valmistettu salaperäiseltä vaikuttava kaava. Se oli jaettu neliöihin ja suorakaiteisiin, ja kaikissa noissa aitauksissa oli jotain kummallisia asialuetteloita, tapahtumasarjoja ja nimiä. Kun isännältä kysyttiin, mitä tarkoittavat nuo käsittämättömät piirustukset, niin hän vastasi aivan tosissaan, että siinä on Karjalan kansaa kuvaavan moniosaisen romaanin runkosuunnitelma. Monet pitivät Ortion vastauksia omalaatuisena pilantekona, toiset taas kirjoituskiihkoon joutuneen ihmisen haihatteluna. Millainen romaani suunnitelmasta syntyi? Eräs Karjalan kertomakirjallisuuden peruskivi. Tässä yhteydessä on mielenkiintoista tarkastella aikaperspektiiviä. Kotikunnan tarinan suunnittelu alkoi samoihin aikoihin, kun ilmestyi ensimmäisen varsinaisen karjalaisen romaanin Nikolai Jaakkolan Pirttijärvi-sarjan ensimmäinen osa. Kotikunnan tarinan ensimmäinen osa taas julkaistiin seuraavana vuonna viimeisestä Pirttijärven rantamilla-sarjan kirjasta. Karjalan kirjallisuuteen syntyi jännittävä jatkumo, sillä ajallisesti Kotikunnan tarina alkaa siitä, mihin Nikolai Jaakkolan romaaniteos päättyy. Nämä kaksi romaanisarjaa kattavat Vienan kansan elämän ja historian vuosisadan alusta 1950-luvun loppuun asti. Siitä eteenpäin aina 1990-luvulle saakka taas kertoo Jaakko Ruukojevin romaani Metsällä korvat, järvellä silmät. Kuinkahan moni kansallinen kirjallisuus on pystynyt luomaan näin lyhyessä ajassa ja lähellä kuvattavaa aikaa näin suuren joukon merkittäviä teoksia? Eräs mielenkiintoinen näkökulma on se, että Ortio Stepanov on itse elänyt koko sen aikakauden, jota hän kuvaa. Hän on romaaninsa aikalainen. Kuvattavan aikakauden sisään mahtuu myös koko Karjalan kansallisen kirjallisuuden olemassaolo. Kotikunnan tarinasarjan aiheena on sen aikakauden kuvaaminen, joka alkaa Leninin kuolemasta ja päättyy Stalinin kuolemaan jälkiselvittelyineen. Käsittelytavaksi kirjailija on valinnut asioiden tarkastelun rahvaan näkökulmasta. Romaanisarjan viimeisellä osalla on oma mielenkiintonsa, sillä Käki kukkui jäihin oli koko neuvostokirjallisuuden ensimmäinen kirja, jossa käsitellään Stalinin kultin kumoamisen vaikutuksia jonkin neuvostokansan rahvaan silmin. Yli 1000-sivuinen romaanijätti vaati jännitteitä pysyäkseen lukijalle mielenkiintoisena. Vaikka kuvattava ajanjakso tarjoaisi yllinkyllin dramaattisia tapahtumia, kirjan jännitteet eivät perustu niihin, vaan ne ilmenevät ihmisten keskinäisissä suhteissa ja heidän reagoinnissaan ympärillä tapahtuvaan. Kotikunnan tarina ei ole dramaturginen kirja. Sen perustalta on vaikea tehdä näytelmää, mutta syvällinen ja kansan sielunelämään tunkeutuva se on. Kirja ei esimerkiksi tarjoa sodan ajalta jännittäviä taistelukuvauksia, vaan keskittyy kertomaan sodan vaikutuksista ihmisten mieliin ja myöhemmin sen seurauksista käytännön elämään. Ortio Stepanov on kokemuksen kuvaaja, syvällinen realisti. Kotikunnan tarinassa vanha ja uusi kamppailevat koko ajan keskenään. Molempia tarkastellaan myös kokemuksen ja kirjaviisauden, periaatteellisuuden ja opportunistisuuden sekä perinteiden ja uusien tapojen merkityksen näkökulmasta. Harvassa teoksessa on vallan eri olomuodot ja tasot kuvattu kansanelämän kautta
niin hienovaraisesti ja aidosti, mutta myös viiltävän terävästi kuin kotikunnan tarinassa. Vaikka romaanisarjassa liikutaan koko ajan ihmissuhteiden tasolla ja maantieteellisesti pääasiassa Haapalahdessa tai muualla Kalevalan piirissä, avautuu teoksen kautta aikamme maailman tapahtumien merkitys ihmiskunnalle. Olemme yhtä. Kirjassa kuvataan, kuinka syrjäinen Vienankarjalan erämaakylä muuttuu ensin osaksi suurta maata ja sitten koko maailmaa. Ajan myrskyissä konkreettisestikin kyläläisiä joutuu eri puolille, ei vain omaa maataan, vaan jopa vieraisiin maanosiin. Mutta ennen kaikkea suurin muutos on kasvaminen uuteen koko maailmaa käsittävään tietoisuuteen, vaikka siitä huolimatta joskus piirikeskus uhtuakin on liian kaukana. Ihmisten ajattelutavat ja ratkaisumallit eivät muutu yhtä nopeasti kuin maailma ympärillämme, tahdoimmepa sitä tai emme. Tässä kirjan yksi sanoma, mutta vain puolikas siitä, sillä kotikunnan tarina antaa toivoa ja eväitä. Ortio Stepanov on yhteiskuntakriittinen kirjailija, sillä hän ei välitä käsittelemästä kipeitäkään asioita, jos kansa on itse nämä vaiheet elänyt ja jos niistä kertominen voi estää vanhojen virheiden toistamisen. Koko ajan on mukana kuitenkin myös parempi tulevaisuus sekä yhteiskunnan virallisesti hyväksyminä suunnitelmina että kansan kiteyttäminä mielikuvina. Jo kirjoitusvaiheessa romaanisarjasta Kotikunnan tarina tuli kansalliskirjallisuutta. Sen merkitys vienalaisten identiteetille on korvaamaton, varsinkin kun vieläkään ei ole saatavilla historiallista yleiskatsausta Vienankarjalasta sen kattamalta ajalta. Ortio Stepanovin kuvaamat ihmiset elävät. Kirjoissa ei esiinny kaavamaisia tyyppejä, vaan vereviä karjalaisia ukkoja, akkoja ja lapsia. Mun kanssani, jos et sinä mulla tule, lähden täältä kauas pois. Mailla muilla vierahilla, joten koskaan palaa pois. Tyydyn onneni olen yksin, aina muistan sinua. Niin, jottei oisi sydämeni surusta näin. Joukossa on toistensa elämää liiankin tarkkaan tarkkailevia akkoja, haaveilevia neitoja, reippaita nuorukaisia, poliittisia kiipiöitä, periaatteellisia järkeään käyttäviä kaadereita, nurkan takaa salatupakoivia poikasia, ylipäänsä vienankarjalaisten ja sinne muualta tulleiden ihmisten koko kirjo siloittelemattomana omimmillaan. Ketään ei nosteta sankariksi tai tuomita lurjukseksi, vaan osoitetaan, miten joku toisissa olosuhteissa toimii sankarillisesti, mutta miten taas toisissa olosuhteissa on nahjus tai jopa taantumuksellinen. Miten taustat ja tilanteet vaikuttavat elämänkulkuun ja miten ihmisten vuorovaikutuksen kehittyminen on edistyksen ehto. Kukaan Karjalan kirjallisuudessa ei ole luonut niin vahvoja naiskuvia kuin Ortio Stepanov. Hän tuntuu tajuavan naisen sielun liikkeen herkimmänkin heilahduksen. Mutta toisaalta hän kuvaa myös, mitä tapahtuu, kun patriarkaalisen elämäntavan raunioilla akkalauma rupeaa tekemään koko kylää koskevia päätöksiä. Jos Nikolai Jaakkola on Karjalan kirjallisuuden peruskivi,
ja Jaakko Rugojev kansansa omatunto, niin Ortjo Stepanovia voidaan pitää Karjalan aurinkona. Hän hiosti herroja, mutta lämmitti ja ravitsi vienalaisten alaspainettua itsetuntoa. Hän oli aina kansansa puolella. Epäkohtia kohdatessaan hän ei nostanut syyttävää sormea ketään yksittäistä ihmistä kohtaan, vaan ryhtyi vaatimaan yhteiskunnallisia muutoksia poistaakseen havaitsemiensa ongelmien syyt. Nykyään suuri osa Uhtuan tai Kalevalan seudun asukkaista asuvat vielä niissä parakeissa, mitkä saatiin sodan jälkeen sotakorvauksina Suomesta. Illalla on siellä, kun lämmitetään halkoja säälimättä, siellä on lämmin ja kuuma, mutta aamulla talvella vesi jäätyy ämpäreissä. Minä puhun vain nyt tästä Vienankarjalasta. Kun Karjalassa suljettiin kansalliskieliset koulut 1950-luvun loppupuolella, Ortjo Stepanov kirjoitti vastalauseen Neuvostoliiton korkeimman neuvoston silloiselle puheenjohtajalle Kliment Voroshiloville. Seurauksena olivat Karjalan johdon häntä kohdaan osoittamat syytökset nationalismista ja kuulustelut turvallisuuspalvelussa. Virkamiehet eivät pystyneet saamaan Ortjoa hiljaiseksi. Vuosien mittaan hän nosti karjalaisiin kohdistuvia epäkohtia esille useissa kirjeissä, joita saivat muun muassa Nikita Khrushchev, Leonid Brezhnev, Juri Andropov, Mikhail Gorbatsov ja Boris Jeltsin. Nämä kirjeet julkaistiin samanaikaisesti avoimina kirjeinä koko Neuvostoliittoon leviävissä lehdissä. Vienalaistensa seurassa Ortjo esiintyi hymyilevänä, myhäilevänä ukkona, mutta välinpitämätön virkakunta sai välittömästi hänen haukkunsa osakseen, kun syytä siihen oli. Ortjon kriittisyydellä oli myös seurauksensa. Vielä 1990-luvun alussa viranomaiset panttasivat hänen passinsa estääkseen hänen matkojaan ulkomaille. Sitä edelsi vuonna 1991 tapahtunut Gennadi Janajevin johtama vallankaappausyritys Moskovassa. Satuin olemaan Ortjon kanssa silloin Karjalassa, Sellinkylässä. Hän lähti välittömästi Petruskoihin ja soitti ystävälleen Jaakko Rugojeville. Tämä kysyi, oletko jo ruvennut tekemään korppuja? Meidäthän viedään ensimmäisten joukossa. No, tilanne raukesi pian ja matkustusoikeus palautettiin. Sitä ennen ja sen jälkeenkin Ortjo teki useita matkoja Suomeen Karjalan kirjallisuuden lähettiläänä. Hän tapasi kollegoitaan ja ystäviään. Hän tutustui kiinnostaviin kohteisiin. Hän kävi etsimässä paikan, jossa hänen tiedusteluretkensä aikana kaatui 2 hänen alaistaan. Ja samalla hän tapasi sotaveteraaneja, jotka silloin yllättivät hänet ja ampuivat hänen peränsä, sekä löysi myöhemmin kaatuneiden oman kylänsä miesten haudat. Ja hän luennoi Karjalan kirjallisuudesta eri puolilla Suomea. Perhe oli Ortjo Stepanoville tärkeä. Neuvostoliiton olemassaoloaikana hänen maljapuheensa kuului, eläköön neuvostovalta ja vaimoni Zoija. Myös lapset ja lapsenlapset merkitsivät hänelle paljon. Ortjo Stepanovin elämänkerran tekijä, tutkija Juri Djusev kirjoittaa hänen viimeisten vuosiensa
yhteiskunnallisesta aktiivisuudesta seuraavasti. 1990-luvulla Ortyo Stepanov näytti kantaa ottavilla lehtikirjoituksillaan esimerkkiä siitä, miten voi kirjoittaa tapahtumista ja asioista tuoreeltaan, kärkevästi, eloisasti ja kiinnostavasti. Hänen kirjoituksensa käsittelivät ennen kiellettyjä yhteiskuntamme historiaan ja nykyelämään liittyviä aiheita. Puheillaan ja kirjoituksillaan hän vaikutti huomattavasti karjalaisten historiallisen muistin elpymiseen.